Lasse Kurronen. Ollaan täällä alle 19-vuotiaiden naisten MM-kisoissa. Sulla päättyi hiljattain 8 vuoden pitkä maajoukkue päävalmentaja pesti naisissa. Miltä tuntuu katsella kisoja täällä vain katsojen? No, tämähän on kaikista helpointa viisastella täällä yläparvella. Mutta ei ihan mukavaa. Tässä on vähän tietysti tunteet laskenut tuosta Singaporesta ja mukava taas olla mukana peleissä ja tällä kertaa niin tässä roolissa. Ja tuntuu, että tämä sopii tällä hetkellä kaikista parhaiten. No kuitenkin osallistuit tuossa tapahtuman aikana myös nais- ja tyttösalibändin valmennusseminaariin, niin kerro vähän siitä. No joo, käytiin siinä läpi sitten, että minkälainen etenkin tämä viimeiset 8 vuotta maajoukkueessa on ollut. Siellä on 4 2 vuoden MM-projektia, hyvin erilaisia. On tullut sukupolvenvaihdosta ja on ajettu kulttuurimuutosta ja kaikkea sitä. Niin, ja on mitä on niin kuin jäänyt käteen ja kai siitä ehkä joku sitten sai jonkun tärpinkin, toivon mukaan ainakin näin. Tosiaan nyt ei mitään valmennuspesti ole, niin kuinka kauan meinaa sitten malttaa olla valmentamatta ja onko puhelin jo soinut? No rehellisesti on puhelin kyllä soinut, mutta ei kyllä vielä ole houkutellut yhtään. Että 15 vuotta olin kuitenkin huippusalibändissä ensin liigassa ja sitten maajoukkueessa. Se oli aika pitkä pätkä ja niin tässä on tullut perhettä ja kaikkea siinä matkan varrella. Niin nyt ehkä ihan ajankäytöllisestikin niin täytyy vähän priorisoida, mutta ei tietysti ei sanota, että ei koskaan, että ei sitä ikinä tiedä, mutta sanotaan, että tällä hetkellä ei varmaan niin kiinnostavaa pestiä ole olemassakaan, mihin tulisi lähetty. No, tällä kertaa olet kuitenkin täällä kisoissa niin sanotusti kisakumppani edustajana, eli toimit siviilissä Laitex Oy toimitusjohtajana perheyritykseen ja Laitex on mukana näissä kisoissa, niin saatko vähän kertoa, että miten ja miksi? No joo, me ollaan oltu pitkään etenkin tyttöjen ja naisten urheilua tukemassa paikallisesti Lappeenrannassa ja Etelä-Karjalassa ja ollaan tehty sitä tosi pitkään. Se on meille vähän tämmöinen meidän tapa niin kun ikään kuin tasa-arvoa asioita edistää ja se on ollut meille tietysti vähän ehkä omankin taustan kautta niin kun luontainen tapa ja tässä on niin kun Salibändiliiton kanssa viritelty kumppanuusajatuksia jo aiemminkin, mutta koen, että niin pitkään kuin on niin sanotusti palkkalistoilla, niin siinä voi olla vähän tämmöinen jäävyysongelma, niin halusin pitää ehkä tämän valmennustyön ja sitten tämän sponsorointi tai kumppanuushomman niin kuin erillään, mutta nyt kun ei ole enää mitään roolia, niin oli tosi kiva lähteä tähän tapahtumaan mukaan ja kaikki on kyllä mennyt hienosti ja on saatu hyvin näkyvyyttä ja tänäänkin sitten äitienpäivänä niin jaetaan kaikille äideille täällä niitä ruusuja, niin tosi mukava tehdä tämmöistä pientä hyvää ja edistää urheilua. Se kuulostaa hyvälle. Ja taitaa olla Laitexin tallissa myös Suomen ykköstähti Miisa Turunen. No joo, kyllä me häntä tuolla ihan seurajoukkueenkin sitten asussa niin on tuettu ja pyritty sitä kautta. Tietysti on nyt tässä viime vuosina päässyt häntä myös valmentamaan, että silleen jossain määrin yrittänyt hänen uraa edistää. On poikkeuksellinen yksilö ja lahjakkuus ja toivon mukaan sitten tiedän, että hänellä on tavoitteet korkealla ja niitä kohti menee, niin siinä aina jossakin pienessä roolissa koitetaan sitten matkalla auttaa. No huhujen mukaan kisoja seuraamassa aika monta Kurrosta. On tullut pientä ja isompaa fanipaitaa, jossa selässä lukee Kurronen, niin pitääkö paikkansa? No kyllä niitä tuolla vilisee, että ja kaikki lapset ei ole kyllä omia, mutta Kurrosia tosiaan on hallissa tänä viikonloppuna ollut paljon. Ja tietysti se on vähän ikävä, kun se nimi lukee aika isolla, niin aina kun ne hölmöilee tuolla, niin jää sitten saman tien kiinni. Mutta kiva, että on ollut ja lapsille on huomioitu, että tämä tapahtuma on superhyvin. Että mun mielestä Salibändiliitto on kyllä onnistunut tässä tapahtumassa niin järjestelyissä ihan napakymppi. Vielä viimeiset kysytään vähän tapahtumasta, pelillistä ja muutenkin Antia, vaikka ei vähän avasti sitä tapahtumapuolta, niin millä se on entisen päävalmentajan kisakumppanin silmin näyttänyt? No kyllä siellä ehkä pieni valmentaja silmä vielä, että ei sitä ihan pelkästään niin kuin pysty näköjään puhtaasti fanina vielä katsomaan. Että jännä nähdä, Suomella aika hankalat kisat ollut tässä ennen finaalia, että ei ole ehkä ihan näyttänyt siltä, että olisi niin kuin raikasta ja lähtisi rullaamaan, mutta eilen tietysti oli sitten niin kuin työvoitto ja tuollainen taistelun raapiminen, niin kuin se usein Suomen maajoukkueessa tuo välieräpeli on sellainen raapimismatsi ja siitä tuli se tulos, mikä piti ja nyt on sitten taas niin kuin pelkästään voitettavaa ja kaikki likoo ja toivottavasti niin pelaajat kuin valmentajatkin osaa sitten tänään nauttia, niin sillä yleensä tulee paras tuloskin. Kiitos Lasse.
Kiitos.